Terve! Minä olen Asko ja tervetuloa Lököverkkaritallin uuden jakson pariin. Tässä jaksossa me revitään tuo säälittävä moottori tuolta Audista pois, koska siinä on semmonen pikkuinen vika, että se vilauttelee öljyvaloa aina silloin tällöin. Tai niin ainakin luulin. Se on ottanut pikkusen isommaksi viaksi, mutta tässä vaiheessa me emme voi sille enää mitään, niin mennään näillä. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin pane tilaukseen ja ollaan myös Instagramissa. Pane sekin seurantaan, jos kiinnostaa. Mutta ei siinä, lähdetään ottaan kone pois ja varmaan tulee kohtuu pitkä timelapse heti kärkeen. Real damn thing, don't be wasting any time, I got somewhere to be. Always on the grind, yeah, you know me. Hold the crown will be mine, you can call me king. A matter of time for you all love me. Finally at my prime, right where I wanna be. I'm one of a kind. Voin ihan rehellisesti sanoa, että on kyllä hyvä keksintö tuo YouTube. Niin. On huippu kun tietää, tai siis pystyy katsoa, että mistä kaikki systeemit lähtee pois. Tuollakin on ilmeisesti jossakin joku pultti, mikä riittää puskuria paikalla, ja emme sitä olisi missään vaiheessa osannut edes katsoa varmaan tuolta, jos me en olisi katsonut tuolta YouTubesta tätä systeemiä. Tässä on muuten, taitaa olla tupla välijäähyttimet, tuossa on yksi ja tuolla toisella puolella taitaa olla toinen. Put my money where my mouth is, I'ma get it now, kid. Heard around town, this sound is astounding. Feel my heart pounding, bass is surrounding. Think I finally found it, so I'm gonna mount it. Like an ex-girlfriend, I'ma get it back. Make a couple wrecks as I make a couple tracks. Stay on the attack as I'm writing every rap in a snapback. Black off this coach and this jack. Man, I feel good, dog, I feel good. Woke up a little richer, also with a little wood. If I could teach this shit, man, really wish I could. So listen up closely, I'll give you a push. I raise hell every time my lyrics. Pari tuntia ährätty ja tämän verran ollaan saatu aikaiseksi, mutta kaikki liittimet on niin saatana jumissa, että ne on niin nuo lampuliittimet, että niitä on tosi hankala saada irti. Ja sitten kun pitää kuitenkin kaikki pultit ja muut laittaa talteen ja tätä on niin mahdollisimman helppo kasata takaisinkin sitten, kun on kaikki laitettu hyvin järjestykseen. Mutta ei siinä, nyt täytyy lähteä käymään lapsia syöttämässä välillä ja sitten palataan tänne talliin jonkun ajan päästä taas. Sitten vaimoke on saatu tyytyväiseen tilaan, niin voidaan jatkaa taas tällä tallissa tätä hommaa. Mulla on vähän tässä ongelmana se, että kun minä haluaisin käyttää tätä ilmastointisysteemiä sillä, että ne puhkon tuon letkun, tai siis käytän nuo nesteet tai nuo vehkeet poissa tuosta, tai ylipäätään katkaisen tätä linjaa, sen takia, että me joudun hommaamaan tähän uuden kuivaimen sitten, jos me menen katkaisemaan tuon ilmastoinnin linjan. Mulla on kyllä tuossa tuttu, joka pystyy vettämään nuo aineet pois, siinä ei ole mitään ongelmaa. Ja varmaan mielellään ottaa nuo aineet kenties itsellekin sit, jos haluaa. Tai siis käy tässä ottamassa, niin varmaan mielellään ottaa ne itsellensä ne aineet. No on ilmeisesti kuitenkin kohtuu hintasta tuo aine pukata tuonne järjestelmään. Mutta eipä siinä. Aletaan pärkkäämään taas. Meillä on nyt varmaan ottaa nuo välijäähyt pois tuosta eestä. Ja no, periaatteessa nuo välijäähyn putket on nyt ja sitten tietenkin tuo ilmanputsarin boksi on nyt, tai putki on tuolla tiellä. Mietin, että lähteekö tämä moottori sillä, että sen saisi niin yhtenä kappaleena pelkästään vaihelaatikosta irti, että menneekö se noin tuonne käsin sen verran, että sen saisi, ettei tarvitsisi vaihelaatikkoa käyttää pois. Mutta en ole ikinä käyttänyt tämmöistä moottoria pois, niin nytpä se on ensimmäinen kerta ja nähdään se, että saapiko sitä pois sillä, että ei tarvitsisi vaihelaatikkoa ottaa pois. Mutta ei siinä, mie jatka. Take me
6 tuntia myöhemmin, tai 6 tuntia me on tässä nyt värkännyt tuon moottorin kanssa ja nyt on kaikki palikat irti, paitsi vetoakseli ja kartaani, mikä menee tuonne taakse. Mutta minusta vähän tuntuu, että se saattaisi nousta tuosta, tulla tänne käsin sen verran, että sen saisi nousemaan tuosta ilman, että vaihelaatikko lähtee mukaan, mutta täytyy kysyä nyt naapurilta, se varmaan osaa katsoa tuosta tuon väliin, että riittääkö se, että se lähtee pois. Minusta tuossa on aika paksu kuitenkin tuo kytkimen osuus, että se voi olla, että se ei tuu siitä kuitenkaan niin tarpeeksi tonne käsin. Että. Mutta tuolla nyt on kuitenkin tuo viistetty tuo tästä näin, tuo palikka on viistetty tuolla, niin se voi olla, että se nousee niin tavallaan tuosta ylöskäsin noin, mutta en tiedä. Täytyy konsultoida huomenna naapuria. Kello on nyt T1 ja nyt lähdetään nukkuun. Hyvin nukuton yön jälkeen on aika palata talliin ja alkaa repimään tuo moottori vihdoin viimein pois tuosta autosta. Minä muistaakseni sain kaikki johot ja systeemit, mitkä on kiinni tuossa moottorissa irrotettua, että sen pystyy ottaa nyt pois. Vielä pitää ottaa tosiaan ne vetoakselit pois tuon rättinivel tuolta kartaanin päästä. Mutta ei siinä, aletaanpa vääntämään tämä nyt loppuun asti ja haetaan tuo moottoripukki tuolta ulkoa. Tai moottoripukki, kun moottori nosti ja katsotaan saadaanko me irti tuo moottori tuosta. No niin, se on moottori nyt pois ja taisi lähteä peseskelemään se tuossa vähän ajan päästä. Otetaan turbo nyt kuitenkin pois. Tässä turbossa oli aika paljon päittäisvälyyttä. Varmaan semmoinen sentin verran. Muuten tämä ei ole välejä, mutta päittäisvälystä on aika paljon. Mutta ei siinä. Otetaan turbo ensiksi pois ja varmaan vaihelaatikko irti ja vielä ja sitten lähdetään peseskelemään tuonne oikeaan pesupaikkaan. Turbojoustoputkikin oli rikki, korjattu tuollaisella, en tiedä mitä tuo on. Tämäkin voi olla kohtuu kallis osa laittaa. En tiedä miten tämän kanssa kannattaisi tehdä, pystyykö tähän tekemään uutta joustoputken osuutta. Ehkä sen pystyy siihen hitsaamaan vielä kiinni. Täytyy nyt katsoa mikä tässä olisi edullisin ratkaisu tällekin sitten tehdä. Tuohon lähtee tämä rosteripäällinen tästä pois varmasti. Ja ostaa tuommoinen joustopätkä tuohon. Voiton puolella nyt on saatu tuo vaihelaatikko pois. Jakolaatikkokin piti ottaa pois. Me ei tajuttu, että se oli pulteilla kiinni tuolta tuo jakolaatikko tuolla, niin oli pikkusen ongelmaa siinä kanssa. Mutta nyt lähdetään pesseen tämä vekoti. Nyt on saatu moottori pois autosta. Se on pesty. Vaihelaatikko on pesty. Ja tuossa vähän katselin, niin kytkin levy oli ainakin kohtuu loppu siitä, että pitää nyt varmaan ainakin kytkilevy siihen laittaa uusi. Täytyy nyt katsoa miten se vauhtipyörä ja muu. Noissahan on kaksoismassa vauhtipyörättä. En kerennyt sitä sen kummemmin katsoa, että missä kunnossa se on. Mutta toivottavasti se ei ole rikki. Tulee taas 500 euron lisälasku, jos sen joutuu laittaa. Mutta seuraavaksi aletaan varmaan sitten purkamaan moottoria niin ossiin. En tiedä aletaanko seuraavaksi purkamaan, mutta jossakin vaiheessa tässä sitten täytyy tuo auto nyt kuitenkin yrittää saada
siirrettyä tästä tallista pois. On turha tässä tallissa möjöttää, kunnes meillä on siihen uusi moottori. Eli varmaan siirretään tuo pois ja kupla tulee taas tänne takaisin tänne talliin. Ja siitäkin pitäisi katsoa sitä öljynpaineongelmaa, ettei käy niin kuin tässä, että hajoaa koko paska. Mutta ei siinä. Tässä nyt ei varmaan hirveästi ollut mitään muuta kuin timelapseja, mutta noin 10 tuntia, 11-12 tuntia minä tässä hääräsin, että minä sain tuon koneen siihen vaiheeseen, että sen pystyy alkaan purkamaan. Ja se on sillä siisti, että siinä ei enää sotke itseänsä aivan hulluna. Tuoreen öljyn kanssa pärjää aina, sillä nyt ei niin sotke, mutta tuo hiekka mössööljy, mikä tuossa koneessa on, niin se on ihan hirveä, että sitä sotkee joka paikka. Mutta joo, ei siinä. Muista panna kanavatilaukseen, jos videot kiinnostaa. Tai niin. No joo, ei siinä. Morjens.